tämän niin kuin tämmöisen kaivoskompleksin ja tämän kyläyhteisön niin kuin pomo pitäisi olla vastuussa kaikesta, mutta tämä on aika erikoinen heppu, että se nyt enemmän tuolla niin kuin pyörii kylillä kuin täällä itse duunissa, mutta tota, sitten taas on tämä tämmöinen vähän niin kuin kolmion draama, joka tämän Lievosen ja Riitan, mitä toi Elmer Beck ja Laura Birne esittää, niin sen niin kuin ympärille sitä pyörii. Kovaa tämmöistä elojäämiskamppailua täällä, että miten ihmiset selviää, niin kyllä mä siinä on selkeästi niin kuin tämmöinen niin kuin voittajan puolella, että mulla on niin kuin rahaa, mutta ei rakkautta.